Tervetuloa Turun helluntaiseurakunnan yhteislaulu live lähetykseen. Vanhaan tuttuun ja hyvään tapaan meillä on täällä laulamassa ja laulattamassa Reino Mäkilä. Tuttuja, turvallisia, hengellisiä lauluja. Ja toivomme, että sinä siellä kotona laulat sydämesi kyllyydestä mukana. Haluan tähän alkuun lukea Efesolaiskirjeen luvusta 5 muutaman ajatuksen. Täyttykää hengellä, puhuen toisillenne psalmein, kiitosvirsin ja hengellisin lauluin. Laulakaa ja soittakaa sydämestänne Herralle, kiittäen aina kaikesta Jumalaa ja Isää Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Näyttää siltä, että Paavali antaa hyvin paljon merkitystä ja arvoa laulamiselle. Laulamiselle Jumalalle ja laulamiselle Jumalasta. Ja hän sanoo, että tällaisilla lauluilla on tapana myös lisätä sitä kiitollisuutta, mitä me koemme sisimmässämme. Paavali tavoittelee sitä, että jokainen Kristuksen seuraaja olisi mahdollisimman kiitollinen Jumalaa kohtaan. Kiitollisuus on onnellisen elämän yksi suuri avain. Ja niinpä mäkin toivon, että kun sä laulat Reinon kanssa tänään näitä lauluja, niin sä saat kokea, että sellainen kiitollinen mieli ja kiitollinen olo valtaa sinun sisimpääsi. Olemme edelleen näissä pandemia-ajoissa ja pandemia-rajoitusten keskellä. Me emme voi kokoontua vieläkään tänne yhteen ja se varmasti harmittaa meistä monia, mutta mikään ei voi estää meitä laulamasta koko sydämestämme Herralle tänäänkin näiden laulujen kautta, joihin jokainen siellä oman vastaanottimensa ääressä voi sitten yhtyä. Toivottavasti sinulla on laulukirja lähellä ja ääni viritetty, ja jos tuntuu siellä kotonakin helpommalta laulaa seisten, niin ei muuta kuin nouset ylös ja annat äänesi siellä kaikua ja raikua. Rukoillaan tässä yhdessä ja sitten Reino johdattelee tätä tilannetta eteenpäin. Taivaallinen Isämme, kiitämme sinua siitä, että saamme jälleen Jeesuksen ihmeellisessä ja pyhässä nimessä olla tässä kokoontuneina näiden teknisten välineiden välityksellä. Herra, kiitos siitä, että saan siunata joka ikistä osallistujaa, jokaista, joka osallistuu tähän tilanteeseen. Sä näet jokaisen elämän tilanteen, sä näet jokaisen terveystilanteen, sä näet jokaisen mielialan. Ja Herra, pyydän, että jokainen saa kokea, että sinä itse kosketat Pyhän Henkesi kautta. Kiitos siitä, että nämä laulut saa välittää myös Pyhän Hengen kosketusta ihmisten elämään ja sydämiin. Kiitos siitä, että sinä olet meidän apumme aivan kaikissa elämäntilanteissa. Tulkoon sun apusi jokaisen osaksi, joka tänään tässä tilaisuudessa on mukana nettiyhteyksien välityksellä. Herra, tulkoon sun siunauksesi jokaiseen kotiin. Tulkoon sun läsnäolosi jokaiseen sydämeen. Ja Herra, auta, että meidän sydämissämme nousisi enemmän kiitollisuutta sinua kohtaan, joka olet kaiken kiitoksen, ylistyksen ja palvonnan arvoinen nyt ja iankaikkisesti. Aamen. Siunausta sinulle siellä kotonasi ja tästä eteenpäin jatkaa sitten Reino. Kiitos, kiva Pekka, kun tulit tähän avaamaan tämän tilaisuuden, niin se oli hienoa. Ja jatketaan vähän sellaisella rukouksen laululla, kun tässä on tämä ensimmäinen laulu, mitä otetaan, niin on Risti vain. Jeesus ristin juurella suomun pysytellä. Tämä laulu on jo kestänyt 150 vuotta suurin piirtein, että tässä on jotakin saatu tallennettu sellaista hienoa meidän elämän matkamme koskevaa. Suomun pysytellä ristin juurella. Lähdetään menemään. Jeesus.
Jeesus ristin juurella, suo mun pysytellä, terveysvirran äärellä, elon lähteellä, risti vain, risti. Hieno laulu. Toisena lauluna otetaan, ei olekaan tuosta henkisestä laulukirjasta, jota äsken muuten oli, mutta ei tullut sanottua numero, mutta tuossa näkyy vissiin tuo teksti kyllä tuossa kuvaruudussakin. Saanko kerran lunta valkeammaksi? Hilja Aaltosen laulu. Varmaan tehty jossakin tilanteessa, jossa on koettu omaa syntisyyttä ja raadollisuutta ja taakkoja, ehkä ahdistustakin. Ja on katsottu siihen hetkeen, kun kerran päästään kotiin ja tullaan tosi oikeasti lunta valkeammaksi. Näitä hetkiä elämässä tulee ja meille kaikille, ja on hienoa, kun saamme hiljan tavoin turvautua ikiaikojen Jumalaan, joka meidän puolestamme kuoli. Saanko kerran lunta valkeammaksi?
Saanko kerran lunta valkeammaksi? Saanhan kirkkaudesta kirkkauden. Pääsekö oi Jeesus vapaaksi? Luonasta koitettu syntinen. Pääsekö oi Jeesus vapaaksi? Luonasta koitettu syntinen. Tätä kysyn korpitiellä, missä harppu hauras valittaa. Ehkä aamulla jo luona siellä katsella saniat karitsaa. Ehkä aamulla jo luona siellä katsella saniat karitsaa. Yössä korven harppu puani soitan, jäinen tuuli särke sävelen. Lankean ja jälleen nousta koitan, kotirannan rauhaan tähyilen. Lankean taas jälleen nousta koitan, kotirannan rauhaan tähyilen. Saanhan kerran lunta valkeammaksi, saanhan kirkkaudesta kirkkauden. Pääsehän oi Jeesus vapaaksi, luonasta koitettu syntinen. Pääsehän oi kerran vapaaksi, huonasta koitettu syntinen. Hienoa, kun saadaan tässäkin ajassa jo kokea sitä, että Jeesus vapauttaa ja saamme kokea sitä hänen ansaitsemansa armoa ja puhtautta meissä itsessämme. Kerran taivassa se on sitten täydellistä, mutta täällä me vielä katsomme kuin kuvastimesta. Kolmas laulu. Ei murhetta, kun vain olla saan. Mä Herran lapsena aina. Tuli mulle vähän vieraampi laulu, mutta eiköhän me sitä koiteta kuitenkin yhdessä laulaa. Se aina auttaa, kun on muita laulamassa, niin silloin homma käy paremmin. Hiukan pienempi teksti, niin otetaan lasit päähän. Ei murhetta, kun vain olla saa, mä Herran lapsena aina. Kun hän mua johtavi armossa, niin eivät kuormani aina. On kätkössä mulla huominen, ei pala eilinen päivä. Ja tänään seurassa Jeesuksen jää kauas huolien häivä. Ei huolta, kun hän on isäni, ei lasta unhoittaa saata. Kun häntä soittaa täällä polkuni ja kohden vie koti. Maata on kätkössä multa huominen,
ei pala eilinen päivä. Ja tänään seurassa Jeesuksen jää kauas huolien häivä. Tämä oli 339, jos ei ole teksti tuolla taululla. Hän isä aina on ihmeinen, en tahdo murhetta kantaa. Ken pukee lehdonkin vuokkosen, myös mulle kaiken voi antaa. On kätkössä mulla huominen, ei pala eilinen päivä. Ja tänään seurassa Jeesuksen jää kauas huolien häivään. On ilman aittoja varpunen, sen isä ruokkivi kyllä. Niin eikö armonsa ihmeinen myös minun huoliini yllä. On kätkössä mulla huominen, ei pala eilinen päivä. Ja tänään seurassa Jeesuksen jäi kauas huolien häivään. Mä joka päivästä iloitsen, myös menneistä saan kiittää. Nyt laulaa voin lailla lintusen, kun apu Herrani riittää. On kätkössä mulla huominen, ei pala eilinen päivä. Ja tänään seurassa Jeesuksen jää kauas huolien häivää. Myös menneistä saan kiittää. Sitä monesti ajattelee, että se vaellus ei ole ollut mitään kauhean kaksista, mutta on paljon sellaista kuitenkin, mitä me voimme menneistäkin kiittää. Ja ajatellen tätä seurakunnan 100-vuotisjuhlavuottakin, niin me saadaan todella kiittää menneistä ihan menneitä sukupolvia ja heidän vaellustaan. Ja on se hienoa kuulu tähän sukupolvien jatkumoon Jeesuksen kanssa käyden. Ja sitten katsotaan seuraavaa laulua. Se on muistaakseni se piti olla toi. Hän pitää maailmamme kädessään. Olen hiukan sotkenut näitä papereitani näköjään, mutta niinhän se ihmisellä joskus käy. Tämä laulu on myös sellainen, mikä tänä maailman aikanakin ehkä mietityttää, että onko tämä kaikki Jumalan kädessä. Tällaiset virukset ja kun tulee ja sodat ja mitä me näemme ympärillämme, mutta saamme kuitenkin uskoa, että viimeisenä hän on seisova multien päällä ja kaikki pistetään kuntoon kerran. Hän pitää suuretkin lapset kädessään. Ollaan me tänään niitä suuria lapsia, ainakin osa meistä. Hän pitää maailmamme, kädessään hän pitää maailmamme. Kädessään hän pitää maailmamme, kädessään on kaikki luojan kädessään. Hän pitää säät ja tuulet, kädessään hän pitää yön ja päivän. Kädessään hän pitää maan ja taivaan. Kädessään on kaikki luojan kädessään. Hän pitää pienet lapset, kädessään hän pitää suuret lapset.
Kädessään hän pitää äidit, isä. Kädessään on kaikki luojan kädessään. Hän pitää ihmiskunnan. Kädessään hän pitää Suomen kansan. Kädessään hän pitää myöskin sinut. Kädessään on kaikki luojan kädessä. Vielä kerran, eka. Hän pitää maailmamme. Kädessään hän pitää maailmamme. Kädessään hän pitää maailmamme. Kädessään on kaikki luojan kädessä. Se on suuri tietää kuitenkin, että näin se menee. Näin se menee kuitenkin. Olisiko sitten vuorossa pyydä niin paljon saat? Siellä Raamatussakin meitä kehotetaan anomaan, niin meille annetaan, ja etsimään, niin me löydämme. Pyydä, niin paljon saat, etsi, niin löydät tien. Olkutaan, niin ovi aukee, se sullekin avataan. Niin kuin kerran ennen meitä, niin kuin kerran ennen meitä, niin kuin kerran ennen meitä, voidaan nytkin rukoillaan. Pyydä, niin paljon saat. Etsi, niin löydät tien. Kolkutaan, niin ovi aukee, se sullekin avataan. Sillä Jumala ei muutu, sillä Jumala ei muutu, sillä Jumala ei muutu, vaan hän vastaa rukouksiin. Pyydä, niin paljon saat. Etsi, niin löydät tien. Kolkutaan, niin ovi aukee, se sullekin avataan. Kristus elämän voi antaa, Kristus elämän voi antaa, Kristus elämän voi antaa, jota elää kannattaa. Pyydä, niin paljon saat. Etsi, niin löydät tien. Kolkutaan, niin ovi aukee, se sullekin avataan. Yksi hienoimpia Jumalan lupauksia myöskin tämä. Anokaa, niin teille annetaan. Matteus 7:7. Ja sitten on vuorossa Simojon Pekkaan laulu. Tunnen suurta Jumalaa vain vähän. Toivottavasti opitaan päivä päivältä enemmän ja saadaan kasvaa hänen tuntemisessaan.
Tunnen suurta Jumalaa vain vähän. Hän on juuri minut löytänyt. Hän hiljaa astui elämääni tähän. Kaiken uusin silmin näen nyt sydän kun aukihan. Sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hänen uskon näin aamuruskon päivässä rastaa. Sydän kun aukihan, sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hänen uskon näin aamuruskon päivässä rastaa. Sarastaa. Uskoa ei synny omin voimin. Ilmaiseksi anova sen saa. Sitä ansaita ei töin ja toimin. Jumala sen meille lahjoittaa, lahjoittaa. Sydän kun aukihan, sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hänen uskon, näin aamuruskon päivässä rastaa. Sydän kun aukihan, sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hänen uskon, näin aamuruskon päivä sarastaa, sarastaa. Olin täynnä suurta ahdistusta. Vapahtajaa hiljaa rukoilin. Hän sanoi, älä pelkää rangaistusta. Ristillä jo sinut armahdin, armahdin. Sydän kun aukiaan, sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hänen uskon näin aamuruskon päivässä rastaa. Sydän kun aukihan, sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hänen uskon näin aamuruskon päivässä rastaa, sarastaa. Ahdistuksessa hän sai huutaa Herraa avuksi. Hän auttoi. Tämä on koettu monet kerrat elämässä. Jeesuksen voitosta kerron. Se on aina sellainen rohkaiseva laulu ollut mun, mitä mä muistan, niin kerro se niin, että se mun syömeni soi ja laula hänestä. Niin me saamme tehdä tässä yhdessä, toisiamme siunaten. Se on 111, jos joku kirjasta katsoo. Jeesuksen voitosta kerro, syömeni se soi. Hänestä laulusi laula, kauneimmin sointua voi. Laulumi enkeli yössä.
olkoon vapahdus syntisille. Jeesuksen voitosta laula se syömeeni, niin että soinut sen siellä alati kaikuisin. Uudestaan mulle se kerro, estäni vapahtajain. Tyhjensi tuskien kalkin, pilkan sai katkerimaan. Tuskien taivalta kulki, köyhänä hän koditon. Syytini kaikki hän kantoi, sellainen Jeesuksen on. Jeesuksen voitosta laula se syömeeni, niin että soinut sen siellä alati kaikuisi. Rististä kerro sen kautta, sieluni sai elämän. Kalliohautansa näytän, josta nousi voimalla hän. Tuon elän salvat hän mursi, raivattu taivoon on tie. Kuolosta iäisen elon, autuuden silta nyt vie. Jeesuksen voitosta laula se syömeeni, niin että soinut sen siellä alati kaikuilisi. Saimme laulaa Jeesuksen voitosta toistemme sydämiin. Viimeinen laulu täältä puoleen ylhäisen maan. Olisiko ollut 637 numerolta, jos... Joo. Sävellajin, kun muistaisin taas hiukan. Täältä puoleen ylhäisen maan. Kohta, vähän aikaa vielä ja saamme nähdä hänet, joka meidät osti verellään. Mennään vaikka tuosta alennetusta eestä. Täältä puoleen ylhäisen maan, nyt vain uskossa katsellaan, sinne Jeesus jo valmistamaan. Mennyt on kodin kauneimmaan, kohta vaan joudutaan taivaan kuorossa veisailemaan. Kohta vaan joudutaan taivaan kuorissa veisailemaan. Rauhan rantamat saavutetaan, siellä virtemme hetkyen soi. Paulat kuoleman kirvoitetaan, kasvoin katsella Jeesusta voi. Kohta vaan joudutaan taivaan kuorossa veisailemaan. Kohta vaan joudutaan
taivaan kuorossa veisailemaan. Herran armahan nyt eteen, kiitos uhria sielumme tuo, kun hän riemuksi morsiamme armon runsaita lahjoja suo. Kohta vaan joudutaan taivaan kuorossa veisailemaan. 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 Se tulee olemaan varmasti hienompi hetki, kun osaamme ollenkaan ajatella siellä läheistemme kanssa. Minäkin saan poikieni kanssa siellä laulaa. Ja ehkä soittaakin jotain, saa nähdä. Rohkaistaan toinen toistamme jatkamaan matkaa ja muistetaan, että Jeesus on meidän apumme arjen keskellä ja suurissa ja pienissä asioissa. Hienoa, että hän meitä jaksaa rakastaa ja viedä kotiin. Toivottavasti tosiaan nähtäisi tässä vielä laulujenkin merkeissä ihan kasvokkain jossain kohtaa. Kiitos, että olit mukana ja siunausta sinulle ja perheellesi ja rakkaillesi. Kiitos taivaan Isä, että saamme siunata toinen toisemme tässä ja kiittää toinen toisistamme. Aamen.